Kaikki mun sensorit kuormitti, kun mä pääsin tänne, mutta voisin silti viettää täällä tunteja. Pääsin vihdoin käymään nyt tuolla Tattarisuon antiikkihallissa. Se ilme, kun mä astuin tonne sisään ja näitä kaiken, niin olisi pitänyt saada jollekin videolle, koska sitä ilmettä ei voi sanoin kuvailla. Toi musta hylly oli ihan sairaan upea, onneksi oli varattu, koska mä olisin muuten varmaan ostanut sen. Oli alakerta ihan valtavan kokoinen, missä oli siis kaikkia tauluja, sisustusasioita, lamppuja. Alakerta oli ripoteltu kans vähän noita vaatteita, mutta yläkerta oli kokonaan niillä. Oikeastaan seuraava nurkkaus, minkä mä näin, niin oli ihan tajuttoman upea, eli kaikkea tällaista leopardikuosia. Yksi laukku oli niin upea, se oli Victoria's Secretin, niin sitten tämmönen ihana tyyny. Oikeastaan itse tulin nyt ehkä etsiä enemmän kaikkea sisustusjuttua, mutta kun mä tiesin, että tuolla yläkerrassa on noita vaatteita ja kaikki tollasia tekstiilejä. Ihan se pakko käydä kattoo ja ihan hirveästi ei ollut laukkuja onneksi, koska mä olisin varmaan kotiuttanut niistäkin puoleen. Ihastelin tätä Pierre Cavallin silkkipaitaa ja sitten nämä seuraavat bootsit on ihan mielettömät. En osaa kyllä itse kävellä tollasilla. En tiedä, miksi mä alkoi vähän kaduttaa tämä laukku, koska toi oli jotenkin niin erikoinen. Ja sitten oli tietysti kaikki kehyksiä, aurinkolaseja ja oh my god, tää koruvalikoima-kokoelma. Siis näitä oli pöydittäin. Mä olisin valehtelematta voinut viettää jo pelkästään pari tuntia tässä korujen parissa. Sovittelin upeita sormuksia tossa, en nyt siltikään ottanut mitään mukaan, koska mulla oli niin hyvä visio, että mitä mä oikeasti etin, niin mä en halua mitään turhaa. Jos tykkäät Vintagesta ja Y2K-tyylisistä vaatteista, koska niitä mun mielestä täällä oli aika paljon. Suosittelen todellakin käymään ja varaa tähän aikaa, koska täällä kestää. Jos tiedät lisää vastaavia paikkoja, niin kerro kommentteihin.